kaikille taas! Olivia Rouge tässä. Tervetuloa taas katsomaan mun uutta videota ja tällä kertaa opetan teille mun yhden signature-tukkaluukkini, eli tämän. Tässä videossa opetan sulle askel askeleelta tämän suhteellisen yksinkertaisen, mutta näyttävän kampauksen teon. Mikäli olet kiinnostunut kaikenlaista burleskiin liittyvästä tai tämmöiseen vintagehtavaan elämäntyyliin liittyvistä jutuista, niin muista tilata mun kanava ja merkata sieltä hälytykset vielä voimaan ja kommentoida alle, jos on jotain kommentoitavaa ja mitä tahansa, jos sulla on jotain muita ideoita tai toiveita, mitä mä teille voisin näyttää. Mutta tässä siis ohjeet tähän minun helppoon go-to bad hair day, kauhea kiire ja pitää näyttää hyvältä luukkiin. Ole hyvä! No niin, ruvetaan sitten hommiin. Elikkä, kuten huomaatte, mulla on tällä hetkellä nyt ihan minun au naturel, tosi au naturel väri myös, mutta pestyt hiukset ja, että nyt ehkä näettekö te kaikkea, on aika pitkät hiukset tällä hetkellä, mutta tämän kampauksen pystyy tekemään kyllä vähän lyhyemmilläkin hiuksilla. Pointtina on lähinnä se, että jos täältä niskasta tukkaa kahden lyhyttä, niin sit tarvitsee aika paljon pinnejä, mutta muuten kyllä onnistuu. Ja toki mihinkä kohtaan päätä haluatte tämän nutturan laittaa, niin se riippuu myös siitä, että kuinka pitkälle hiukselle se toimii. Mutta mulla on siis tosiaan ihan nyt puhtaat hiukset, mutta mä käytän tätä kampausta usein myös silloin, jos on vähän likaisemmat hiukset, niin semmoinen bad hair dayn pelastaja. Mitä te tähän tarvitte? On ihan tavallinen harja, tiheä kampa, 2 kappaletta, tai riippuu vähän, 1 tai 2 kappaletta ponnareita. Ihan mulla on tämmöisiä hyvin perinteisiä, jossa on ainakaan hiuksia. Ja lisäksi toki mummopinnejä. Mutta se tärkein työkalu teillä on kuitenkin valkki. Ja jos te olette siellä, että mikä ihme on valkki, niin se on tämmöinen ystävä. Mä käytän nykyään yleensä aina tätä tähän kyseiseen kampaukseen, eli valmiiksi tämmöinen donitsin muotoinen, aika muhkea kaveri. Ihan teistä itsestä riippuen se voi olla toki myös pienempikin. Ja valkkeja yleensä niitä saa ostettua ihan tällainen donitsin muotoisena, mutta niitä saa myös, jos teillä on kotona esimerkiksi tämmöinen makkaranmallinen, jossa on nepparit päässä, niin tätä pystyy myös käyttämään. Mä näytän molemmilla versioilla tavan, miten käyttää. Sitten multa löytyy toki tämmöistä hyvin pientäkin makkaraa. Mä itse olen tämän kannalla, koska go big or go home. Ja tää donitsi-malli erityisesti sopii, jos sulla on pitkä tukka. Ja tähänkin on muutamia eri tapoja, miten ihmiset näitä laittaa, mutta mä näytän nyt nämä minun tapani. Aloitetaan kuitenkin nyt ihan sillä, että laitetaan ponnari. Ja nyt mä tarkoitan semmoista ihanaa, tiedättekö, kasari-ysäri, korkeata ponnaria. Ja siihen kohtaan, mihinkä te sen haluatte teidän päässä. Eihän se ole pakko olla täällä ylhäällä, niin kuin mä usein pidän. Voitte toki laittaa ihan niskaankin tai tänne enemmän taakse. Ihan mikä teidän niin kuin juttu on, mutta mä itse tykkään pitää tosi paljon tässä vähän jopa otsalla. Eli mun pitää miettiä se ponnarin paikka niin, että mä haluan sen tulevan otsalle, niin se on aika lähellä tätä hiusrajaa. Joten ruvetaan laittamaan ponnaria. Eli ihan perinteisellä tavalla mahdollisimman siististi kerätään tukka. Nyt mulla on tällainen upea etuponnari. Ja kuten huomaatte, mä laitan sen tälleen vähän vinoon, koska mä haluan, että se nuttura on vähän vinossa, koska sit mä laitan yleensä jotain hiuskoristeita, niin se tasapainottuu sitten tähän keskelle päätä. Nyt tässä vaiheessa on hyvä tarkistaa, että onko täällä kauheasti tämmöisiä lysmyjä, niin kuin mulla on. Ja nyt on se aika siistiä ne. Eli kampa käteen ja vetää aika raffisti koko matkalta sinne ylös. Ja nyt jos sinne juureen jää tämmönen, kuten mullakin jää tämmönen upea kohokas, se ei haittaa nyt mitään, riippuen toki kuinka iso valkki teillä on käytössä, mutta mulla kun on iso valkki, niin se ei haittaa. Okei, mä näytän ensin tämän neppariversion, mikä on varsinkin ehkä parempi lyhyelle tukalle.
riippuen vähän, mutta kannattaa kokeilla. Mutta mä käytän nyt tätä megavalkkia. Ja tässä tapauksessa mä aiemmin siis ennen käytin vaan tätä tekniikkaa, kunnes musta tuli suuruuden hullu ja mä löysin ton jättivalkin. Eli mä vedän tukan suoraksi ja kiepautan sen tämän makkaran ympäri. Ja sit mä lähden suht tiukasti vetään sitä kohti. Ja nyt huomaatte, mulla on tässä kulmassa, se ei ole suoraan ylhäällä, vaan se on vähän tälleen vinosti. Suoraan tänne. Laitan nepparin kiinni. Toivottavasti tää pysyy tää neppari. 2 hours later. Näin, mulla on tämmönen upea hässäkkä täällä. No nyt jos mä käyttäisin tämmöistä neppariversiota, niin mä siirrän silloin yleensä, koska mulle tulee aina hiuskoru, niin tähän, tai hiuskukka, mikä lie, niin sen yleensä aina sitä kohti, mihin tulee se koriste. Tässä vaiheessa mä lähden sitten vetämään sitä hiusta, levittämään siihen donitsin ympärille. Ja minkä takia mä sanoin, että tää on parempi lyhyille hiuksille, on se, että tässä saa käytettyä koko sen tukan, mitä teiltä löytyy, niin tähän valkin peittämiseen. Kun taas tuossa toisessa versiossa, minkä näytän kohta, niin siinä on vähän eri. Eli näin. Se näyttää yksisteen vähän hassulta. Periaatteessa tämä voisi pysyä ihan pelkästään näin, mutta itse toki yleensä laitan pinnejä sinne alle, että varmasti pysyy. Okei, mutta nyt mä näytän sen toisen version. Eli ollaan taas tässä pisteessä. Niin nyt mä otan tämän mun ystävän ja sujautan sen täältä läpi. Ja mulla nyt ei ole mitenkään hirveän paksu tukka. Se on aika ohutta, mutta sitä on aika paljon. Elikkä tääkin on tietty hirveän tyylikäs näin. Mutta että mä siis sujautan tukan sieltä ja sitten mä levitän sen, nyt mä otan valmiiksi ponnarin. Nyt tässä tarvii siis toisen ponnarin. Ja toki kannattaa ehkä valita semmonen suht oman tukan lähelle. No mulla nyt on tumman sininen. On mulla violettejakin ponnareita, mutta en löytänyt tähän hätään. Joten mä otan sen valmiiksi tähän hollille. Ja sitten mä levitän tämän tukan siististi joka puolelle. Ja nyt mulla on vähän tämmönen cousin it look. Ja sieltä mä sujautan tämän ponnarin siihen päälle. Näikkästi. No sit mulle jää upeasti tää lopputukka. Toki jos haluatte näyttää tämmöiseltä eksoottiselta kasvilta, niin käyhän sekin. Mutta mä sitten yleensä vetäsen tän tukan täältä ja kiepsautan sen muutaman kerran täältä juuresta. No tässähän nyt kun se kiepsautetaan, niin usein saattaa käydä niin, että tää nousee kauheasti tää donitsi. Ja mä en halua, että mulla on semmonen rinkula, jonka päällä on donitsi, vaan mä haluan, että se on aika semmonen littana. Niin nyt tässä vaiheessa laitan siihen pinnit. Toki jälleen kerran mahdollisimman lähellä omaa tukkaa kannattaa olla. Ja mä työnnän ne sisäänpäin suoraan. Ja aina samalla painan vähän tätä donitsia. Niin mä saan sitä niin kuin alemmas. Tässäkin varmaan jotkut käyttäis niitä hengettömiä pinnejä, kun ne nyt on joka enemmän auki, mutta mulla nyt ei ollut kuin näitä ihan tavallisia. Ja näillä mä yleensä aina laitan, eli toimii kyllä ainakin mun tapauksessa. Ja tähän sitten lakkaa päälle. Mä en nyt laita sitä, kun mulla on kerrankin tosi puhtaat hiukset, mutta lakkaa päälle niin, että kaikki irtoilevat ja karkailevat hiukset saadaan piiloon ja erityisesti täältä niskasta saatte niskavillat kaikki mukaan. Sitten se tarvitsee enää kruunata hiuskukalla tai jollain vastaavalla korulla. Jälleen kerran go big or go home. Eli tykkään tällaisesta näyttävämmästä lookista. Mutta sellaista tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte. Kommentoikaa alle, jos on jotain kommentoitavaa. Ei muuta kuin moi moi!